lähtee tallennus sieltä käyntiin. Ja varmasti osa väestä tulee vielä linjoille tässä pitkin matkaa, mutta lähdetään jutustelemaan. Ja mun nimi on Winbladi Sanna. Mä oon tässä tämmöisenä hostina, oon Lapin ammattikorkeakoulussa töissä ja oon Hevosen kanssa Uusille polulle -hankkeen koordinaattorina. Ja meidän ihanat yrittäjät on tässä mukana, Kärnän Kati ja Lena Lassina ja Jemina Pietiläkros, niin he on hevosavusteisten palveluiden tuottajia ja nyt meillä keskusteluissa mukana. Meillä tämä Hevosen kanssa Uusille poluille -hanke tekee useanlaista toimintaa, että siellä on yrittäjien osaamisen kehittämisen kautta tavoite viedä hevosavusteisia palveluita eteenpäin tällä Lapin alueella erityisesti. Ja toki sitten ihan tätä koko hevosavusteisten palveluiden kirjosta tuottaa tietoa ja levittää sitä tietoa meille kaikille ja jakaa vuorovaikutteisesti asiaa eteenpäin ja kasvattaa verkostoja sitten teidän kaikkien välillä. Tätä hanketta rahoittaa sitten Lapin ely-keskus maaseuturahaston kautta ja lisätietoa löytyy toki tuolta meidän nettisivuilta. Mä voin laittaa tuonne vielä chattiin sitten linkin, niin pääsette sitä vielä tarkemminkin katsomaan. Mut mennään vähän eteenpäin sitten tutustumaan. Teille varmaan osalle onkin tuttu nämä meidän ihanat yrittäjät, mutta otettaisiko pikku esittelykierros tästä Jeminan ja Katin ja Lenan osalta ja sitten muiden osalta mä toivoisin, että saataisiko me kuulla, että ketä te olette siellä linjoilla, että voitteko laittaa vaikka tuonne chattiin esittely, että ketä oottako hevosavusteisten palveluiden tuottajia, yrittäjiä, töissä jossain ja mistä päin Suomea ootta. Eli nimi ja mitä teette ja mistä päin ootta, niin laittakaa tuonne chattiin, mutta ehkä Lena, aloitatko kertoa vähän, että kuka oot ja mistä päin sä tuut, mitä touhustelet hevosten kanssa? No, minä olen Leena, siis asun täällä Torniossa, Oravaisen saaressa ja teen ratsastusterapiaa toimintaterapeuttina ja mulla on täällä 4 hevosta, oma talli. Hevoset elää pihatossa ja myöskin tallissa. Työpäivän aikana hevoset on monesti tallissa ja sitten työpäivän jälkeen lähtevät tallista pois, riippuu vähän tilanteesta, mutta varsinkin näin talvella. Ja tosiaan minun hevosavusteinen palvelu on sitä ratsastusterapiaa toimintaterapeuttina. Ja nyt opiskelen psykoterapiaa ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu ratsastusterapialle. Sitähän siellä Kelalla ei varsinaisesti ole psykoterapeutin tekemänä. Että sitten se on niin kuin eläinavusteista psykoterapiaa. Niin, katsotaan, mitä sitten tässä tapahtuu. Mutta hevoset on mukana kuitenkin töissä joka tapauksessa mun kanssa, niin kauan kuin nyt hevoset täällä on. Ihana ja mielenkiinnolla kuullaan, että mitä sieltä jatkoista sitten psykoterapia ja muiden kautta nousee sinne sun palveluihin. Että tosi kiva seurata sun polkua siellä. Kiitos, Lena. Entäs Jemina? Kuka on Jemina Pietiläkros ja mistä päin? Mitä te uhustelet hevosten kanssa? Moikka, Rovaniemeltä päin. Norvajärvellä ollaan. Meillä on tässä tämmöinen pieni kotitalli, 2 omaa hevosta ja 1 sitten vielä tallipaikalla. Ja minä olen luokanopettaja ja sosiaalipedagogisen hevostoiminnan ohjaaja ja lähestulkoon näyttöä vaille valmis eläinten kouluttaja. Olen ihan hyvin saanut niitäkin nyt tässä tehtyä ja lisäksi teen vielä väikkäriä hevosavusteisuudesta koulussa. Eli koululaiset on minun kohderyhmä. Tällä hetkellä olen äitiyslomalla, eikä mulla ole aktiivisesti toimintaa käytössä, eli nyt vaan itse harrasta. Ja sitten taas no toukokuussa mulla vapaat loppuu ja sitten taas jatketaan hommia. Kuukauden kuluttua, ei kun kesäkuussa. 2 enää kuukautta tätä vapautta. Sitten aletaan tehdä töitä. Tämä menee niin mahdottoman vauhilla tämä aika nykyisellään tuntuu, että se toukokuu, kesäkuu tulee ihan just sieltä, että ihan pian sitten taas työn ääreen. Mutta ihana, kun olet mukana ja katsotaan, minkälaista toimintaa sulle sitten lähtee sinne kesän korville muotoutumaan taas. Entäs sitten Kati? Mitä Kati Kärnä tekee hevosavusteisten palveluiden tiimoilta? Kuka on Kati? Moikka kaikille. Eli Kärnän Kati ja Rovaniemeltä. Jemina on tuolla kaupungin pohjoispuolella ja mulla on taas paikka täällä kaupungin eteläpuolella. Ja hevosten kanssa työskennellyt 2006-2007 vuodesta asti ekana niin kuin harrastepalvelua ja sitten
sieltä painotus muuttunut ihan tällä hetkellä eläinavusteista nepsy- ja tunnetaitovalmennusta ja rinnalla teen työnohjausta, mikä on itse asiassa tällä hetkellä mun päätyö, niin myös eläimet, niin kuin luonto on vahvasti läsnä myös siinä työssä. Ja tämä itsen kehittäminen on osa tätä yrittäjäpolkua, että mulla on itsellä nyt menossa lyhytterapiaopinnot, voisi sanoa näitä loppusuoralla, ja se nyt on se semmoinen prosessi päässä, että lyhytterapia, eläinavusteisuus, mitä niistä tulee, miten ne rupeaa näkymään mun yrityspalvelussa sitten jatkossa. Että tämä on semmoista prosessia ollut, tämä yrittäjävuodet kaikki, mutta nyt tämäkin meidän hankkeen aika, niin musta tuntuu, että meillä on kaikilla tapahtunut aika paljon tässä, että mitä me tehdään hevosten kanssa. Että mulla on itsellä tällä hetkellä 5 Islannin hevosta tässä kotipihassa ja pihattoolosuhteissa elää semmoinen aika konkarilauma. Meidän seniorit on jo 29 V. No, kultakimpaleita sitten tietenkin tämmöisessä eläinavusteissa työssä, mutta toki sitten kaikki varmaan ymmärretään se, että ikääntyvät eläimet, niin siellä tulee se oma sitten niin kuin tavallaan, mitä se arki heidän kanssa on. Että sellaisia. 2 koiraa sitten mukana vielä, että tavallaan hevosavusteisuus, mutta myös koirat on mukana mulla työssä sitten. Toinen on 6,5-vuotias, joka on jo ihan konkarityössään, niin, mutta toinen on vasta tulee 9,6, niin on semmoinen pennuhulmake vielä, joka vasta opettelee töiden alkeita. Mutta tämmöisiä. Työoppilaana pieni pentu siellä sitten matkassa. Ihan. Ja aivan totta, niin kuin sanoit, että tässä hankkeen aikana maailma on muuttunut ja on tullut monia mullistuksia meidän kaikkien elämään varmastikin tuolta koronan ja sotien ja muiden kautta, niin tämä saattaa vaikuttaa sitten monenlaiseen asiaan, että miten niitä palveluita kehitetään ja te olette käynyt koulutuksia paljon tuossa ja se varmasti muuttaa palveluiden muotoa, mutta tänään oli ajatus viedä keskusteluita tuonne yrittäjän jaksamisen puoleen ehkä entistä enempikin vielä sitten ja miettiä, että kun joillekin tämä on koko elämä ja miten siitä elämästä sitten selviää järjessään. Eli kun harrastus ja ehkä tämmöinen elämäntapakin yhteen tulee työn kanssa, niin siitähän voi syntyä, että se on ihan täysin koko elämä ja varmaan kaikki te, jotka hevosten kanssa siellä touhuatte, niin voitte allekirjoittaa, että aika paljonti se varmaan semmoinen koko elämä itse kellekin on. Mutta miten siitä sitten, miten te näette Lena ja Jemina ja Kati, että onko tämä teille koko elämä? Miten Kati, sä näet? Tämä oli hyvä tämä meidän otsikon mietintä ja tämä kysymykset, että ei ole itsekään helppo vastata. Kyllä mä sanoisin, että kyllä ja ei. Että kyllä tämä on koko elämä sille, että tämä on elämän tapa, kun eläimet on kotipihassa. Mutta sitten taas se, että kuitenkin tarvitsee olla muutakin elämää kuin eläinelämää, että sä niin kun jaksat sitten tehdä ja just se, että sä pystyt laadukasta palvelua tarjoamaan asiakkaille, että kyllä se niin kun kaikessa työssä, mutta ehkä tämmöisessä niin kun vielä just, että kun nämä eläimet on tässä, se on 24/7 se heistä huolehtiminen, niin se työn ja vapaa-ajan tasapaino. Et se on niinku tärkeä pitää, että paljonko on ne työtunnit, että on riittävästi vapaata. Mutta sitten taas toisaalta niinku se, että ne arjen askareet toimii aivan ihanana palauttajana. Et me nyt niinku oikeasti, se on itsellekin sille oikein konkretisoitunut vielä, tai ehkä niinku on ymmärtänyt sen merkityksen. Merkitys on kirkastunut tässä niinku viime vuosina, että jos mulla vaikka on, että mä oon aamupäivän tehnyt työnohjausta, mulla on ollut ryhmä ja sitten siihen tulee tauko ja mä siinä välillä sitten käyn hevoset syöttämässä ja olen ulkosalla ja olen eläinkontaktissa, niin se on mitä parasta palautumista. Siinä kyllä pää tyhjenee ennen sitten taas seuraavaa asiakaskohtaamista, että ne on arkiaskareita, mutta ne on samalla myös semmoisia niinku mitä parhaita palautumishetkiä. Ehkä mä voisin tämmöisellä lähteä liikkeelle. Se oli tosi hyvä. Sä nostit jo monta tuossa, nappasin itselle tuohon mukaan monta asiaa, mutta tartun vielä tuohon arjen askareita asiaan, että sä ihanasti mainitsit, että ne palauttaa. Tuleeko koskaan mieleen, että ne on, arjen askareet muuttuukin työaskareiksi? Et tuleeko semmoista tunnetilaa, että niistä tuleekin työaskareita? No onhan se väistämättä siis joskus, mutta siinä tulee ehkä just se, että jos sä oot niinku unohtanut sitä tasapainosta pitää huolta, sä alat olla liian tiukilla, niin sitten se tuntuu siltä, että ei, tuohon ja sitten se on tuska ja sitten sä et todellakaan sitä ota palauttavana, vaan se on vähän silleen, sä ottakurtussa meet, sä et välttämättä saa siinä hetkessä edes sitä eläinkontaktia, sä viet heinän ihan yksinäsi, mutta tavallaan, että kun sä taas sitten tunnistat sen, että miksi mun luo ei tulla, onko mä niin kiukkunen ja kiireinen, että sitten taas niinku se palautus on niin, se peili tulee sieltä koko ajan, se feedback siitä,
että jos en itse tiedosta, että mikä on oma tilanne, niin sitä muistutusta tulee ympäriltä. Mutta onhan se nyt ihan selvää, että eihän tämä nyt ihan vaaleanpunaista ruusulla tanssimista ole. Että tuossa ihan alkuun vähän sanoikin, että sitten tässä on niinku arjen askarit, täällä on kaikenlaiset arjen niinku huolet eläimistä, eläinten sairastamisista, kaikkea tämmöistä, että onhan siinä monta puolta, mutta en mä tätä pois vaihtaisi. Mulla oli eilen yksi vierailija just, joka kysyi, että tavallaan niinku osaanko ajatella, että ei olisi eläimiä tai elämää ilman tätä, niin kyllä se ainakin tässä hetkessä, että mulla olisi piha tyhjä, niin on se kovin kaukainen ajatus. Että kyllä se niin paljon plussalla kuitenkin on, mutta ei toki vaan semmoista hattarapilveä, että kaikessa on puolensa. Ihana, tuo oli hyvin vastattu. Mites Jemina, mites sulle, onko tämä koko elämä? No joo, vähän samalla lailla tavallaan pakkokin olla, koska eläimet on kotipihassa. Elikkä meidän päivärytmihän jo menee niinku itsestään eläinten rytmin mukaan. Mutta sitten, että onko niinku eläinavusteinen työ koko elämä mulle, niin tällä hetkellä ei ole. Että siinä vaiheessa, kun hevoset tuli omaan pihaan, niin no sehän oli sitä niinku pelkkää hevosta. Että no joo, siis ihan, ei siinä niinku hirveästi muuta ajatellutkaan. Ja sitten samaan aikaan jäin vielä töistä tutkimusvapaalle tekemään sitä väikkäriä, niin sitten siinä niinku se työkin oli ihan kokonaisuudessaan sitä hevosavusteisuutta. Et silloin, kun ei tehnyt tutkimusta siitä, niin oli asiakkaita tässä. Ja totesin nyt sitten kuitenkin, että mie kävin tuossa tosissaan niin koulumaailman palasin takaisin opettamaan, niin totesin, että se oli mulle oikeastaan ihan hyvä. Että siinä saa niin pientä katkoa tähän niin kotona olemiseen. Ja jotenkin, en tiedä, koen, että minun työn laatu parani siinä. Ja myöskin niin se hevosten kanssa oleminen. Eli siihen tuli semmoista niin uutta iloa, että se ei ollutkaan ihan koko elämä. Että jäi aikaa myöskin niin kuin harrastaa itse hevosia. Ja siinä oli sitten monta niin kuin semmoista asiaa, mitä niin kuin mietin, että jos eläinavusteinen työ on se, niin kuin mitä tekee ihan kokonaan, koko ajan, niin siinä ehkä sitten pitäisi tehdä semmoisia niin kuin valintoja myöskin niin kuin hevosten kustannuksella. Ei välttämättä, tai sen kustannuksella, että minkälaisia hevosia tarvitsen työhön, niin eikä välttämättä se, että minkälainen hevonen minulle sopii, tai minkälaisen hevosen kanssa me sovitaan yhteen, niin nyt on taas mahdollisuus siihen, että hevoset ja minä ollaan niin kuin sopivat parit keskenämme, ja sitten jos tuntuu siltä, niin tehdään töitä, mutta ei ole paineita siihen. Tuo on ihan hyvä ja kiva varmaan, kun avasit sitä, että se on alussa ollut sullekin, että vain hevoset on mahtunut siihen kuvaan, mutta nyt siitä on tullut muutosta siihen sun elämän kuvaan tavallaan, että se ei ole pelkästään sitä hevosta nyt, vaikka ne mahtuukin hyvin sinne sun elämän mukaan. Kiitos. Entäs Lena, miten sulla? Onko tämä koko elämä? Niin, että olenko selvinnyt järjissä? Mennään siihen kohtaan. Täytyy sanoa, että niissä koissa, missä on tarvinnut luopua eläinystävästä, niin en ole ollut kovin järjissäni ja olen miettinyt tätä mitä järkeä tässä on, niin kuin, mikä liittyy tietysti lemmikkiystävään muutenkin, että eläin elää vähemmän tai yleensäkin niin kuin elinvuosiaan vähemmän, niin ne on ollut kyllä niitä kohtia, missä on niin kuin ravisuttanut itseä pohtimaan sitä, että haluanko sitoutua tällä tavalla. Mutta Katja ja Jemina kyllä hirveän hyvin sanoi, että minä mietin, mitä mulle jäi. Mutta ajattelen sillä tavalla, että semmoinen sopivasti itsekäs asenne on hyvä. Eli että minä olen tärkeä itselleni ja ne eläimet on tärkeitä. Ja mietin sitten sitä, että kai minä pysyn järjissään tässä sen takia, että ne eläimet vakauttaa mua, että ne auttaa mua olemaan tässä ja nyt. Ja ajatellen sitä, että niinkö, mun asiakkailla on monenlaisia haasteita, semmoisia haasteita, jotka saattaa niinkö kipukohdissaan tarttua minuun, siis ne kivut. Niin sitten jotenkin, kun eläin on mukana siinä terapiassa, niin se suojausmekanismi on toisenlainen, koska se on niin hirveän vakauttavaa se työn tekeminen myös itse terapeutille. Ja sinänsä on huomannut nyt, kun teen työtä myös muualla, tai on aina tehnyt työtä muuallakin kuin vain hevosten kanssa. Eli teen toimintaterapiaa ja työnohjausta ja koulutuspsykoterapiaa
opiskelen, monenlaisia asioita on, niin sen on huomannut, että sitten kun on tämmöinen niin sanottu toimistopäivä tai vastaanottopäivä, niin mä oon paljon väsyneempi, kun mä oon koko päivän ollut sisällä, kun se, että teen hevosen kanssa töitä. Niin siinä jotenkin tapahtuu semmoinen automaattinen palautuminen, mikä täytyy harjoitella sinne vastaanottokäynneille. Ja täytyy ottaa mielikuvissa varmaan se hevonen sinne töihin mun kanssa ja jotenkin käyttää sitä niin kuin voimavarana. Sitten mietin myöskin sitä, nyt jos miettii lähinnä hevosia, niin onhan se silloin alussa, kun oikein tosissaan rupesi on just semmoista vaaleanpunaista ihanaa. Ja sitten siihen tulee arki ja realismi, ja niin se ehkä tasaantuu sitten ne tunteetkin järkeviksi tunteiksi. Mutta että kyllä me koen välillä, että niin kuin, jos on kiire niin kuin jakaa heinät, että täytyy lähteä kotikäynnille tai jonnekin muualle, niin koen sen niin kuin haastavana. Mutta pääosin koen sen niin kuin mukavana, että mulla on onneksi hyvä verkosto tässä meidän tilalla, että mulla on täällä anoppi, joka sitten voi heittää ne heinät, jos sen itse on täällä. Ja sitten on myöskin niin kuin järkiperäistänyt tätä työaikaa itselläni, että me on ennen ollut niin antautuva työlle, että me niin kuin kesken päivää, tai siis teen yhden päivän aikana vaikka mitä töitä, niin nyt on sitten osannut rajata paremmin, että on tietyt päivät, jolloin teen hevosen kanssa työtä, ja toiset päivät, jolloin teen toisenlaista työtä. Niin semmoista tasapainoiluahan se on niin kuin ikuista oppimista, että mikä on mulle sopivaa ja mikä on eläimille sopivaa. Mutta ehkä tämmöisiä ajatuksia nyt näin alkuun. Hyviä ajatuksia, laajoja ajatuksia teillä kaikilla. Enpä malta olla tarttumatta tuohon, mitä Lena sanoit, että siellä puhuit, että olet ollut ennen ehkä enempikin semmoinen, että antaudut töille ja teet, et ole osannut ehkä niin rajata sitä sun niin kuin, milloin olet hevosten kanssa ja milloin teet muita töitä vai teetkö kaikki koko ajan välittämättä omasta jaksamisesta niitä töitä, niin mikä sitten, onko tämä yksi semmoinen, tämä tämmöinen oman rajauksen uupuminen, joka ehkä tekee siitä, että me puhutaan, että miten tästä elämästä säilyä järjessä. Eli mikä siinä elämässä tekee sitten, että vaikka se olisikin koko elämä, niin miksi se on huono asia? Mitkä ne on ne haastavat tekijät siinä? Miksi meidän pitää puhua siitä, että miten siitä voi säilyä järjessä? Mitä Lena, haluatko jatkaa? Mitä sulla tulee mieleen? No eihän mulla nyt tule yhtään mitään mieleen varsinaisesti, mutta siis sehän on niin kuin semmoinen valintakysymys sitten kuitenkin niin kuin mielen sisälläkin, että mihin sieltä niin kuin valmis sitoutuu. Että onhan sitä niin kuin sitoutunut aika isoon asiaan, kun ottaa hevosia kotiin. Kyllä mä ajattelin, että kun mulla on koiria ollut aina, on ollut myös kanoja joskus, niin se on eri asia. Että hevonen on erilainen eläin, että hevonen vaatii sitä sitoutumista, tietenkin koiratkin vaatii, mutta että semmoista, vaikka tämä on ihan heinäjaon suhteen ja ihan siis onko kaviot kunnossa ja siis on paljon semmoisia yksityiskohtia, mitä täytyy niinku muistaa ja huolehtia, mutta että se on sitten kuitenkin semmoinen elämäntapakysymys ja sitten, että kyllä mulle tulee hirveän rakkaudellinen olo, kun mä katson olohuoneen ikkunasta ulos ja mä näen mun hevoset siellä, että se on mulle äärettömän tärkeä asia, että ne hevoset on. Et mä ajattelin, että ne on enemmän mun ystäviä kuin työkavereita. Mutta on kiva, että ne kaverit on mulla töissä. Et enemmän mulla ehkä muuttuu se asenne tässä koko ajan niin sen suhteen, että hevosetkin mä oon valinnut sillä perusteella, mitkä sopii mulle. En mä ole ajatellut, että ne sopisi asiakkaille, mutta kun sehän on just tärkeää, että mun ja hevosen välinen suhde on niin kohillaan, niin sitten me voidaan auttaa sitä asiakastakin. Että mien ehkä voisi ajatella edes niin, että mien jonkun toisen tarpeiden perusteella ostaisin hevosen. Että se on jo valintakysymys. En tiedä, onko semmoisia hevosia, jotka sopisi mulle. En tiedä. Pääasia, että ne nyt tällä hetkelläkin siellä sopii sulle ja on sun työkaverina ja ystävinä ja pystyttä tekemään. Mutta jos sain oikein kiinni, niin ehkä siellä saattoi olla sitäkin ajatusta, että sinne, kun se sitouttaa niin paljon sen hevosen omistaminen ja hevosen kanssa työn tekeminen, niin voiko sinne hukkua tavallaan sen sitoutumisen siihen elämäntapaan, että unohtuukin se oma itsensä?
vai miten näet, että jos se on koko elämä, niin mistä se haastaa, mitä se haittaa? Niin, no sitten pitäisi määritellä, mitä se tarkoittaa, että se on koko elämä. Et mä ajattelen, että se on niinku sitten semmoinen käsite, joka pitäisi avata. Et mitä tarkoittaako joku asian koko elämä? Että se kuulostaa aika vaikealta, että joku asia olisi koko elämä. Sittenhän elämässä ei olisi mitään muuta. Mitään muuta. Niin, että ehkä sen käsitteen avaaminen on tärkeä sitten, että mitä se niinku tarkoittaa. Ja ehkä se olisi se ihana asia, mistä voisi keskustella, että mitä se tarkoittaa. Niin käsitteenä, kun mä ajattelin, että on aika monta mielipidettä varmaan siitäkin, ihan ketkä on täällä mukana kuuntelemassakin, niin mitä he siitä ajattelee? Että määrittelyä he saatiin. Joo, otetaan vielä Jemina ja Kati tuohon, että mitä se teille tarkoittaa ja minkälainen se ehkä se haaste siitä, jos se onkin koko elämä, niin mikä se voi olla? Miten Jemina sä näet? Onko se haastavaa, jos se on koko elämä? On minusta. Että, no ehkä tosissaan niin kuin sanoinkin, että se, kun ne hevoset tuli, niin siinä vaiheessa se oli koko elämä. Että ajatukset oli sitä, teot oli sitä, että ei, siis ei meillä ollut elämässä niin kuin hirveästi mitään muuta. No nyt voin sanoa, että ei ole koko elämä hevoset, että no nyt on toki niin kuin lapsetkin tässä ja mies ja kissat ja nyt on vielä niin, se toinen työ, että tavallaan se oma niin kuin ajatus jo jakaantui eri suuntiin ja se oman päivän kulku. Ja ehkä jopa on haastavampaa se, että se ei ole koko elämä. Että silloin kun sitä niin kuin eli pelkästään sitä hevosta, niin sitähän saattoi uppoutua päiväksi tuonne talliin ja sen kun ratsastella pitkin mettiä ja siinä tehdä töitä. Mutta nyt ehkä jopa niin kuin haastavampaa on se niin kuin oman ajan jakaminen ja tavallaan sen niin kuin ajatuksen kasaaminen lähinnä silloin, jos on hevosilla jotakin terveysongelma, niin silloin tuntuu, että ei niin kuin riitä missään. Niin se on ehkä se haaste, että pitäisi riittää kaikkialla ja pitäisi tehdä niin kuin tarpeeksi sitten. Silloin kun kaikki on hyvin, niin en koe sitä niin haastavana, mutta sitten kun jotakin onkin, että jos jollakin hevosella on mitään oireita mihinkään liittyen, niin sitten se on vähän. Toki tähän nyt niin kuin liittyy sekin vielä, että osan viikosta olen niin kuin itsekseni tässä, pyöritän tätä koko hommaa. Niin sekin jo vaikuttaa sitten siihen, vaikka tukiverkosto onkin tosi hyvä. Verkosto on merkittävä ja palataan varmaan aika monessa kohti tähän, että se rajaaminen ja se ajan jakaminen on siellä niitä merkittäviä asioita. Joo, mutta ehkä niin kuin kysymys, että mitä se haittaa, että on koko elämä, niin ehkä se on se riittämättömyyden tunne sitten, mikä tulee aina joskus. Joo. Näin niin kuin ytimekäs vastaus. Se oli hyvin tiivistetty. Koko tuosta äskeisestä. Hyvin tiivistetty. Miten Kati, koetko samoin, että riittämättömyyden tunne tulee, jos se on niin kuin koko elämä? Ja mitä se ehkä sun mielestä sitten on, jos se on koko elämä? Musta tuntuu, että mulla on ajatuksia hirveän niin kuin laajasti tavallaan, nyt kun tähän lähdin tätä kysymyskierrosta käymään, niin se riittämättömyyden tunne on varmaan yksi. Ja kyllä se rajaaminen, mikä tässä nyt on noussut, mitä sanoin itsekin jo aluksi, se tasapaino työn ja vapaa-ajan välillä. Mutta jotenkin mulle tuli tässä samalla nyt sit se, että mikä on se, että se on koko elämä, että se haaste, että me kuitenkin tiedetään, että niin kuin kaikkinensa hevosyrittäjissä on paljon sitä, että uuvutaan, lopetetaan, ollaan jonkun aikaa ja se loppuu, koska ei ole voimavaroja jatkaa. Niin, että mitkä ne on niitä tekijöitä, jotenkin jäi oma mieli askaroimaan sinnekin, että monesti kuitenkin nostetaan myös esille se, että jos se lähdetään sieltä, monesti se niin kuin hevostyö lähtee sieltä oman harrastuksen kautta, siihen kouluttaudutaan, mutta onko yrittäjäosaamista. Ja sitten ehkä se semmoinen, niin kuin mikä minusta, mistä me ollaan mekin puhuttu, että se on nyt tietenkin harrastepuolella vielä eri, mutta niin kuin hyvinvointipalvelussakin ihan nämä työajat. Että mihin aikaan ihmiset on tulossa sun luo, milloin olisi asiakkaat, kaikki haluaa iltapäiväajan, niitä ei ole. Ja sitten taas oltaisiin niin kuin tiettylaista palvelua valmiita ostamaan myös viikonlopulla tai iltaisin. Mitä tekee yrittäjä? Myykö se sitä silloin, kun asiakas kysyy, vai haluaako se kuitenkin elää semmoista niin sanotusti normaalipäätä, että se ei voi tehdä päivää töitä ja iltaa töitä. Mutta sitten myös se, että jos sä elät ihan eri rytmissä, niin tavallaan se kaikki sosiaalinen elämä, että sä oot sitten yrittäjä ja teet tarjoat palveluita asiakkaalle silloin, kun asiakkaat haluaa, mutta et välttämättä semmoisia itselle tärkeitä asioita saakka siihen elämään enää sopimaan. Että se tulee monta niin kuin ulottuvuutta tähänkin, että kyllä semmoista niin kuin tulee sinne rajauksiin ja milloin minä teen töitä, minkä verran minä teen töitä.
jotta minä voin hyvin, pystyn pitämään huolta eläimistäni ja nauttimaan siitä omaa itsevalitusta elämästä ja tarjoamaan sen hyvän palvelun niille asiakkaille. Se tarkoittaa sitten sitä kovasti ei ole myymistä jossakin kohti, joka ei ole taas helppoa, koska sitten tulee se toinen puoli yrittäjän elämästä, että onko sulla varaa myyä, ei oota. Mutta jossain kohti on pakko myyä, vetää se rajaa. Tämä nyt oli tämmöinen, mä en tiedä miten mä tämän tiivistän, mutta tämmöisiä ajatuksia mulla nousi. Oli hyviä ajatuksia, tosi hyviä ajatuksia ja uskon, että nämä kiteytyy taas sinne riittämättömyyteen ja ajan rajaamiseen ja tuo ei on ja en sanominen on aika rohkea ja vaatii paljon. Mut käydään tuolla vähän muidenkin jutuilla. Miten siellä on Anna-Mariaana ja Hanna ja Mia ja muut, niin miten teidän mielestä, napatkaa rohkeasti puheenvuoroa, onko tämä teille koko elämä, mitä se teidän mielestä tarkoittaa, että se on koko elämä tai mitä se sieltä voi haastaa, jos se tämmöistä onkin koko elämä? Mitä haasteita se asettaa? Uskaltaako napata joku puheenvuoro tai onko ajatusta sinne? Olisiko semmoista? No, Mia täällä Kemijärveltä. Just laitoinkin tuohon chattiin viestiä ja ihanasti alako tämä keskustelu, että koin kyllä heti kuuluvani joukkoon. Eli mulla on paljon suurempi kaaostilanne täällä, mitä näillä edeltävillä puheenvuoroilla ollut, eli minä pyöritän yksin tilaa, jossa on 18 hevosta, kyyttölehmiä, poroja, kissoja, koiria, ja meillä on sosiaalipedagogista tallitoimintaa, joka aloitettiin Gringeö-hankkeen kautta, ja se oli 2-vuotinen pilottihanke, ja silloin oli ihan mukavasti niin kuin viikoittain asiakkaita, mutta sitten kun se hanke loppui, niin se vähän niin kuin lyssähti. Mutta nyt on vähän toivoa tulossa, että meillä olisi ensi vuoden alusta alkamassa ehkä terapiaohjaaja, joka viettäisi sitten näitä ratsastuksia, joka olisi tosi kiva. Ja tavallaan niinku, vaan niinku enää puuttuu kokonaisuudesta se. Ja mulle kyllä, minun on pakko sanoa, että tämä on koko elämä, koska ei tässä pääse tämmöisellä laumalla irti ikinä. Ja vapaa-päivät on vähissä ja sitten se yksinäisyyden tunne, että onko minä maailman ainoa hullu, joka pyörittää tämmöistä firmaa. Ja sitten kun asuu tämmöisellä syrjäisellä sijainnilla, niin ei ole sitä kollegan tukea, kun tämä on koko Itä-Lapin ainoa talli. Kiitos Mia puheenvuorosta ja toivottavasti täältä saat nyt tätä osallisuutta ja verkostoa ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja semmoisia apuajatuksia, että miten sitä voi olla, että se vaikka se olisikin koko elämä, niin miten sitä säilyisi sitten järjessä, että mä luulen, että kaikki täällä olevat jakaa tätä sun tunnetilaa tietyllä tasolla, että kiitos kun kerroit, että minkälainen tilanne siellä teillä on. No voin vielä jatkaa sen verran, että tämä maailman tilannehan tässä nyt on jo pari vuotta ollut tosi kuormittava ja nyt tämän sodan kautta niin kuin tuntuu vielä kuormittavammalta, mutta on tehnyt niin kuin valintoja jo tässä parin vuoden ajan, että muutan tätä systeemiä ja pääsen edellä olevien puheenvuorojen kaltaiseen tilaan, missä ne hevoset ei ole koko elämä, eli olen puolella vähentämässä tätä porukkaa ja mullakin on tosiaan vanhoja hevosia tuossa muutampia, joita laitellaan pois ja sitten lopetan kasvatuksen ja sitten yritän myyä varsoja, mutta varsojen myyminen on kyllä maailman hankalinta, varsinkin jos sijainti on tämä. Oliko Lenalla siellä tulossa? On, joo. Niin tartun tähän kollegan tuki sana pariin, minkä sanoit, että sehän se tässä meidän hankkeessa on vähän niin kuin se tavoite, että me voitaisiin verkostoitua eri ammattinäkökulmista, että ei olisi pelkästään niin kuin sospedat keskenään ja ISEL-ohjaajat tuolla ja ratsastusterapeutit täällä, vaan että jotenkin me oltaisiin niin kuin yhteinen kenttä. Ja se on ollut tässä hankkeessa tosi tärkeä tämä keskustelu, tämä kollegan tuki, ja mä ajattelen, että Katja ja Jemina on mun kollegoja, vaikka on erilainen koulutus, että on se yhteinen arvomaailma, arvopohja, joka on se, joka yhdistää meitä, ja se on ehkä antanut tätä rajaamisen taitoa, kun tätä on puhuttu ja vatvottu ja mietitty, että miten me niin kuin jaksetaan, ja,
ja mikä on tärkeää, että mikä on sillä tavalla tärkeää, mutta silti, että hevosetkin on tärkeitä, että jotenkin saa semmoisen niin kuin näkökulman siihen omaan arkeen, niin se on ehkä just tässä hankkeessa. Ja näiden keskusteluunkin tarkoitus niin kuin herätellä sitä verkostoitumisen ajatusta. Ihana puheenvuoro, Lena. Tämä on juuri täysin totta. Ja te olette niin kuin minusta ihanasti, Lena ja Kati ja Jemina, niin löytäneet tätä kollega-ajatusta sieltä yli rajojen. Ja toivottavasti kaikki te mukana olijat ja kuulijat sitten tallenteen kauttakin, niin pääsette sitten tähän samaan ajatukseen mukaan ja pystytte verkostoitumaan sitten kanssa tähän toiminnan piiriin. Onko muilla, mitä haluatte jakaa sieltä, miltä teistä tuntuu tämä ajatus, että onko tämä koko elämä ja miten siellä sitten jaksaa siinä elämässä? Tai mitä se teidän mielestä sitten on, kun puhutaan, että se on koko elämä? Jos ei tule puheenvuoroa, niin voi toki laittaa ihan sinne chattiinkin sitten kommenttia ja ajatusta, jos sellaista tuossa välillä tulee mieleen. Mutta ehkä kääntäisin tästä pikkuhiljaa siihen suuntaan, että miten me sitten sitä järjessäoloa niin sanotusti voidaan auttaa. Että tuossa puhuttiin sitä kollegoiden tukia jo ja sitä rajaamista tuli tuolla monessa teidän muidenkin keskustelussa ja myöskin tuossa Mia sanoi, että aiko rajata omaa toimintaansa ja päästä pikkuhiljaa sitten sinne pois sieltä, että ei ole niin kuormittavaa se työ ja että ehkä se rajaminen on yksi siellä, mutta mitä muita teillä tulee mieleen, mikä auttaa siinä järjissään pysymisen, miten siellä jaksaa siinä arjessa sitten? Työn rajaaminen, työaikojen rajaaminen, ei on sanominen oli tai ei ole myyminen, niin tuli siellä, että nyt ei pysty, että pitää antaa itsellekin vapaa-aikaa. Niin, että se tasapaino siellä arjen ja työn välillä niin on tullut tässä teidän keskustelussa. Tuleeko muuta mieleen vielä, että mikä sitä, Jemina, ole hyvä? Opettaja viittaa täällä. Ehkä niinku sen palauttaminen mieleen oli niinku tosi tärkeää, että miksi tätä hommaa tekee. No, lähtökohta mulla itsellä oli niinku rakkaus just hevosiin. Että ei rakkaus asiakkaisiin, mikä toki on niin kuin tärkeää, että välittää asiakkaistaankin, mutta se oli nimenomaan se, että haluaa niin kuin tehdä hevosten kanssa hommia. Eli niin kuin sen muistaminen, että haluan olla enemmän hevosten kanssa ja sitten niin kuin ajan ottaminen sillä ihan omalle hevossuhteelle ja hevostekemiselle. Ja sitten toinen se, että joskus niin kuin käy vaikka jossakin. Siis no, en ole hirveästi käynyt nyt missään tänä aikana, että yhdellä työmatkalla tai kahdella ja sitten ehkä kerta tai kaksi vuoteen, niin ollaan oltu joku yö pois kotoa ja siinä on niin kuin tukiverkosta auttanut. No toki synnytyksiä ei ehkä lasketa, että ne nyt ei ole ollut semmoisia niin kuin lomareissuja, mutta olen vähän tuntunut siltä, kun on ollut muutama yö pois kotoa ja joku on hoitanut hevoset. Että niin kuin se, että käy välillä jossakin. No nyt korona-aikaan tuntuu, että sekin on jo iso juttu, että käy vaikka kaupungilla syömässä. Mutta sekin on, että vaihtaa niinku ihan edes hetkeksi ympäristöä, niin johan sitä on niinku kova ikävä kotia. Ja sanoin tuossa alkuun, että ennen kuin niinku varsinaisesti aloitettiin tämä, just vaikka nämä niinku puutarhahommat, että on niinku jotain muutakin semmoista, niinku mistä innostua. Että silloin, kun niinku on hevosista innostunut, niin onhan se ihanaa, mutta sitten joskus tulee niitä aikoja, että sitä vaan niinku googlaa justiin kaikkia eri sairauksia tai heinäanalyysijuttuja tai muuta, että sitten onkin jotakin muuta luettavaa, että lukee vaikka sitten puutarhalehtiä ja miettii, että minkälaisen omenapuun laitan tuohon pihaan, että tavallaan antaa itsellä aikaa niin kuin innostua muustakin. Olipa ihanasti kerrottu, Jemina. Tosi tärkeitä asioita, että pääsee käymään muuallakin ja pystyy innostumaan ja antaa itselle niin kuin aikaa innostua ja tilaa innostua muistakin asioista, ilman että se on pois sieltä hevosista tai asiakastyöstäkään sitten. Katilla oli siellä kans käsi pystyssä hetki sitten. Kati, kerro vaan. Me ollaan ihanasti opittu viittaamaan täällä verkossakin. Ei tarvi antaa mennä vaan.
No siis joo, se jakaminen on hirvittävän tärkeä, että tavallaan ei vaan ole yksin. Ja sitten samalla tavalla tuo, mitä Jeminen nosti, se niin kuin maiseman vaihtaminen fyysisesti. Ja sitten ehkä niin kuin itse nostan, ainakin itsellä on ollut tosi tärkeä, niin kuitenkin se opiskelu, että varsinkin kun sä yksin yrittäjänä teet, että siinä on paitsi se, että sä saat niin kuin sitä tiedollisesti niin kuin vähän laajennat, henkisestikin käyt niin kuin muualla ja katot asioita eri vinkkelistä, mutta sitten siinä tulee myös semmoinen sosiaalinen aspekti, että kuitenkin siellä opintojen kautta sä tapaat uusia ihmisiä, jotka voi olla ihan eri kentässä toimivia, niin siinä tulee sitä semmoista hyvää ravistelua omille ajatuksille. Että se on mulle ainakin ollut semmoinen, niin kun, se on semmoinen jatkuva nälkä, mutta se on niin kuin mä näen, että siinä on se kans yksi apu, että ollaan tänä päivänä tässä tilanteessa, että ei ole niin kuin vaan mennyt siellä omassa putkessa, joka on itse valittu ja ihana, mutta sitten tavallaan kuitenkin, että me sokeudutaan kaikki sille omalle arjelle, niin niitä ravisteluja fyysisesti ja henkisesti haastamisia. Mutta onhan se, että just se, niin kuin mitä ihanasti Jemina sanoit, että kun hepat tuli, niin se oli pelkkää hevosta, tunnistaa ihan täysin sen saman, ja just se, että ei mulla ole aikaa harrastaa. Mä jossakin kohtissa taisin näissä keskusteluissakin sanoa, että sitten kuitenkin se, että me saadaan hyötyliikuntaa siinä, kun me hevosia syötetään ja niin kuin ollaan hevosten kanssa liikutaan, mutta tarvitaan me muutakin. Ainakin mä koen, että tarvitsen myös muuta liikuntaa ja tarvitsen muutenkin erilaisia asioita, eli oma niin kuin ihan se harrastusaikakin. Että vaikka se nyt ihan helpolla niin kuin tuntuu, että esimerkiksi lukeminen tulee sinne vapaa-ajalle ja se kytkeytyy taas sen osaamisen kehittämiseenkin, mutta eri tavalla niitä irtiottoja siitä ihanasta työstä. Kuulostaa hyvältä tuo, että sitä fyysistä jaksamistakin tukee sieltä liikunnan kautta ja muiden harrastusten ja antaa aikaa sinnekin. Ja toi opiskelu oli ihana nosto, että siellähän myöskin syntyy niitä verkostoja sitten. Mites Lena? Tuleeko näiden lisäksi sulla vielä mieleen jotenkin, että mitä sitä voisi tehdä, että pääsisi irtaantumaan tai? Täytyy nostaa käsi ylös. Meillä on opettaja täällä paikalla. Tässä tuli niin hirveän hyviä asioita, mutta tuntuu, että miksi teen tätä työtä. Niin mä ajattelin, että mulla on tosi pitkä ura toimintaterapeuttina ja olen tehnyt koiran kanssa. Silloin kävin sen ISL-koulutuksen ja vielä vahvistui se koiran kanssa, mutta sitten se uteliaisuus ja tutkiva mieli, mitä kaikkea sitten onkaan eläimen kanssa. Kyllä mä ajattelen, että niin kuin ratsastusterapia koulutuskin on ollut vain sen takia, että kun on syntynyt niitä tilanteita niin kuin vuorovaikutuksessa eläimen kanssa, niin tulee uteliaisuus. Ja sitten myös semmoinen, että no miten minä voin tätä tehdä enemmän, että sitten täytyy tutkia ja sitten on saanut tehdä sitä ratsastusterapiaa, mutta sitten siinäkin on syntynyt taas semmoista, mihin tarvii taas tulee se uteliaisuus, että mitä tässä tapahtuu. Ja se on varmaan niin kuin yksi aika iso syy, miksi sitten opiskelen nyt psykoterapiaa. Eli se tutkiva mieli on semmoinen tärkeä niin kuin pitää aktiivisena, että mitä minä haluan. Ja jotenkin se itsen kuuntelu ja ehkä semmoinen aivan jotenkin omat uskomuksetkin, että mihin riittää ja mihin ei riitä, että se tutkiminen, että kyllähän tuo ihan tuo hevosen, jos niin kuin uppoutuu tuohon arkeen, mikä hevosen kanssa tulee, niin sehän todella voi viiä mennessä. Niin kuin nimenomaan, että sä voit punnita joka heinän korren, minkä sä annat hevoselle, ja sä voit niin millin tarkasti tehdä asioita ja ajatella, että se on nyt just se oikea tapa. Ja sitten voi tulla semmoinen arkirealismi, että jos hevoset on pihatossa ja jaat heinät, niin se on ihan turha niitä punnita, kun nehän syö kuitenkin, miten ne syö. Että se voi siellä olla vahtaa, voithan se olla siellä vahtimassakin, mitä ne syö. Se voit niinku aivan hirveästi niinku uppoutua siihen, jos niinku haluat. Että ehkä semmoinen realismi on aika tärkeä säilyttää. Ja siis, että hevoset pärjää ilman ihmistä kanssa, ettei sinä tarvitse vieressä olla vahtimassa. Mutta sitten se rutiineista luopuminen, että kyllä minäkin näen, että jotenkin semmoinen, että kun lähtee vaikka pohjoiseen hiihtämään, niin että se aamukahvi ilman heinäjakoa, se tuntuu aika kivalta. Semmoinen, että minua ei tarvitsekaan nyt niin taisi tulla pieni nettikatkos, mutta otetaan Lena takaisin, kun netti sieltä lähtee tulemaan takaisin, mutta tuo oli aika ihana vertauskuva, tuo aamukahvi, että pääsee tekemään niitä asioita ja varmaan se on se. Tuliko Lena nyt takaisin? Olen takaisin, joo. No niin. Kävin jossakin. Kävin jakamassa geenit. Mä olisin toivonut, että se aamukahvi ilman sitä heidän jakoa olisi nyt.
Oliko vielä jotain tuohon, mitä olisit halunnut lisätä? No ei, kyllähän tätä niin kuin koko ajan syntyy ajatuksia, mutta ehkä tämä nyt tässä. Joo. Joo. Musta tässä oli tosi, tosi hyviä nostoja, erilaisia tapoja, miten irtautua sieltä arjesta ja rutiineista, ja ettei tavallaan huku sinne niin kuin liian syvälle siihen hevosen kanssa ja antaa hevosten olla hevosiakin. Ja mä vielä yhden asian haluaisin nostaa teille tässä, tai useammankin ehkä vielä ehditään, mutta ainakin yhden asian, että mitä sitten, jos ei siitä tai kokeekin, että en mä pysty lähteä sinne opiskelemaan, että koska minun pitää olla töissä, tai en mä pysty nyt sitten menemään illalla jumpalle, koska minun pitää olla töissä, tai en pystykään tekemään jotain aamukahvia ilman heinänjakoa, että koska ne ei pärjää ne hevoset ilman minua tai jotain muuta, niin miten te näette tämän, että sitten mennäänkö siinä jo siihen, että pystyykö, jos oma jaksaminen menee liian heikoksi, niin pystyykö sitä asiakastyötäkään tekemään tai olemaan hyvä hevosille tai muuta? Et miten te näette tämän oman jaksamisen, että onko se jossain vaiheessa pakko vain löytää se tasapaino sen jaksamisen, oman itsensä kunnioittamisen, jaksamisen ja työn välillä? Vai voiko tätä jatkaa sitten semmoisena, että noin menet opiskelemaan enkä mihinkään, koska pitää tehdä töitä? Mutta täytyy tähän kyllä kommentoida, että mulla on kokemusta tuosta. Silloin, siis mulla on ollut tämmöinen hyvin tiivis suhde koiriin silloin, kun oli enemmän koiria. Ja mie koin juuri tätä tunnetta, että niin kuin ikään kuin mie on korvaamaton, että mun täytyy niin kuin hoitaa ja mulla on kiire kotia. Ja huolimatta siitä, että meidän perheessä on muitakin kuin minä, niin sen asian tutkiminen, että mikä sen takana siellä on, niin sehän ei liity oikeastaan tai liity välttis koiriin se, vaan se on se oma joku sisäinen tila, joka kutsuu tämmöiseen korvaamattomana olemiseen, niin kyllä siellä todennäköisesti on joku mielen sisäinen prosessi silloin, jos ei voi tehdä yhtään mitään ja täytyy niin kuin päivystää, niin se ei välttämättä liity siihen eläimeen, vaan se liittyy ihmiseen itseen. Että ainakin minun kohdalla, että sitä on saanut tutkia, että mistä se johtuu. Ja ehkä siihen on jonkunlaista logiikkaa löytynyt ja olen vapautunut siitä, että me jotenkin koin tärkeäksi pohtia, että se on mun mielen sisäinen prosessi. Ei se liity niihin koiriin mitenkään. Tuo olipa hyvä puheenvuoro, kiitos Lena. Tämä oli varmasti tärkeä nosto meille kaikille ja varmaan kaikki ollaan koettu tietynlaisia samanlaisia tunteita ja itse tutkiskelun äärellä sitten siellä ollaan. Olisiko siihen jotain apuvälineitä? Mites työnohjauksia? Onko teillä siellä Jemina ja Kati ja Lena, onko teillä työnohjaajat? Tai entä jos teillä siellä muilla linjoilla oli joilla, niin pankaa vaikka chatti, että onko teillä työnohjaajia tai verkostoja? Puhuitte, Kati, ole hyvä, sulla on siellä. Joo, siis nyt tuli jo muutamia uusia kysymyksiä perään tuohon. Tähän tuli monta nyt jo. Mutta mä lähden nyt siitä, että on, kyllä koen, että joo, se työnohjaus on hyvin tärkeä osa, että sitä oman työn tekemistä ja oman itsen hyvinvointia. Mutta ehkä tuohon, mitä niin kuin aiemmin kysyit, sitä mitä ihanasti Leena avasit omakohtaisesti sitä korvaamattomuuden kokemusta, niin tavallaan se, että rupeeko se vaikuttamaan, jos me mietitään sitä asiakastyötä. Ja sitten me mietitään sitä loppujen lopuksi niin kuin esimerkiksi sitä hevosistakin huolehtimista, puhumattakaan sitä omasta jaksamisesta. Niin kyllä mun mielestä siinä niin kuin raja tulee jossain kohti vastaan. Että eihän me, että jos me ollaan itse ihan kaput, niin ei me voida tarjota laadukasta palvelua. Ja se on sitten myös se semmoinen tavallaan, mitä me jo olemuksellamme välitämme. Että me ollaan ihan niin kuin joko raatoja tai me ollaan ihan ylikierroksilla, niin mitä me siihen ympäristöön välitetään. Paitsi toiminnalla, niin jo ihan kehollamme. Miten siihen reagoi eläimet, miten siihen reagoi ihmiset. Ihmiset meidän ympärillä ja meidän asiakkaat. Että kyllä minusta tässä on semmoinen niin kuin vastuullisuus siitä, että mun täytyy niin kuin olla semmoisessa kuosissa, että mä voin hyvinvointipalvelua tuottaa. Ja sitten varmistaa sen, niin kuin just, että jo se eläintenkin hyvinvointi. Että kyllä siinä ainakin mä koen, että se jostakin niin kuin jotenkin se peli pitää saada poikki, niin sanotusti tämän vähän suuntaa vaihettua. Turvallisuus ja asiakastavoitteet ja muut niin kuin alkaa siinä niin kuin kärsimään kyllä ihan samaa mieltä. Oliko Jeminalla tähän, haluatko kommentoida? No en tiedä, mitä tuohon nyt voisi sille lisätä. Tyhjentävästi sanottu jo, niinkö? Niin, siis totta kai sitä täytyy niin kuin itse pysyä kunnossa. Mulla ei ole ehkä niin kuin semmoista, että en voi tehdä jotakin hevosten takia, vaan että
no enempi se just, että riittääkö aikaa sekä hevosille että perheelle, että sitten vielä sille jollekin asialle, niin sen miettiminen. Mutta tuli tuosta mieleen, että mihin tämä varsinaisesti liittyy, niin jotenkin tämä tähän asiaan liittyy kuitenkin taas näitä sarjassa, mutta tämä liittyy jotenkin johonkin ehkä. Joo, tuossa ihan siis pari viikkoa sitten, meillä on niin kuin hyvin selkeät harrastusajat nyt itsellämme, kun me olen vapaalla ja mies on reissutyössä ja on lapset ja on hevoset. Ja sitten tuli minun harrastusaika ja sitten oli muutamakin niin kuin valvottu yö tässä takana. Tuntui, että, mulla olisi nyt aikaa ratsastaa tai tehdä jotakin, liikuttaa hevosia, tarjota niille liikettä, tarjota niille niin kuin läsnäoloa ja kaikkea. Mutta minä ei jaksa, minä olen ihan puhki, minä pysyn hereillä. Sitten minä sitä mietin, että ääneen pohdin, että pakkohan mulla on nyt lähteä ratsastamaan. Minä olen tosi huono hevosen omistaja, jos minä en nyt mene. Nyt on minun aika päivästä. Niin mies totesi vaan, että joo, sehän se tässä pointti olikin tässä tänne muutossa ja hevosten kotiin ottamisessa, että hampaat irvessä väännät. Että väännät, menet nyt sinne selkään, ratsastat molemmat hevoset, että nyt on pakko. Se järki tässä hommassa oli. No en sitten mennyt, minä lähdin ostaa huonekasveja. Mutta se oli oikein hyvä, koska ei siitä olisi ollut niille hevosillekaan iloa, että olisin sitten sinne selkään kiivennyt. Tai en usko, että siitä olisi ollut hyötyä kellekään. Ei pakolla, aivan totta. Ja ihana miehen kommentti siellä oli tullut, että, ei, että tämähän se olikin pakko hampaat irvessä mennä. Leena, ole hyvä. Niin, mulla tässä kun kuuntelen, tulee myös niin toisesta näkökulmasta jotenkin tarve lähestyä semmoinen niin armollisuuden näkökulma. Että eihän me olla mitään yli-ihmisiä, että me jotenkin oltaisiin aivan 100-prosenttisesti niin kuin läsnä ja jotenkin se niin kuin natsaisi aivan älyttömän täydellisesti se meidän tekemä työ. Että jotenkin se inhimillisyyden näkökulmakin on tärkeä, että on lupa olla väsynyt ja on lupa todeta, että mie en nyt pysty yhtä syvällä tasolla tekemään työtä, että mie on tänä päivänä vähän tässä pintatasolla. Niin sekin on hirveän tärkeää, että ei tule sellainen niin kuin rankaiseva olo, että mie en riitä ja mie en kykene tähän, ja nytkin meni ihan päin peetä tämä homma. Eli tuota, sekin niin kuin on tärkeää, että onhan se hevosissakin semmoinen, ja asiakkaissa ja kaikissa ihmisissä, ettei koko aikaa olla niin zen siinä hommassa. Niin se armollisuus on myös tavattoman tärkeä, koska sekin tuo voimavaroja, kun on armollinen itselleen. Että sen ajattelen niin kuin ehkä tärkeimpänä asiana. Tuo on tosi tärkeä, vaan tänne sitä itselle vielä ylöskin tuo armollisuus. Ja sitä varmaan sen puhuit jo Leena aikaisemmista itsepohdiskelusta ja tuli jo esiin tuo työnohjaukset. Nämä on varmaan niitä tukijalkoja, minkä avulla semmoista voi sitten lähteä, että on salliva ja armollinen sitten sille itselleenkin. Mitä muita teillä tulee? Tuolla ehkä vähän chatinkin puolella tuli ja olisiko ollut Miian keskustelussa myöskin sitä verkoston ja että on sitä kuuntelijakuntaa. Onko yksi asia, että voi jakaa jollekin niitä asioita? Miten te näette tämän? Millä muilla asioilla voi niin kuin saada lisää tukijalkoja siihen omaan jaksamiseen ja minkä verran on apua esimerkiksi tästä arkea voi jakaa jollekin toiselle? Jemina. No onhan siitä kyllä iso apu, että meilläkin on tähän niin kuin huolella koottu pieni talliporukka sitten, mikä on tässä pikkuhiljaa syntynyt. Ja se auttaa niin kuin siinäkin, että tietää, että jos mulle vaikka jotakin sattuu, niin kuin syksyllä jouduin yhtäkkiä leikkaukseen, että sairastuin. Pari viikkoa en pystynyt tekemään mitään, en saanut. Niin oli silleen niin kuin tosi helpottava, että no ihan sama. Että kyllä tässä hommat sujuu, että on ihmisiä, jotka niin kuin on valmiita just ruokkimaan hevosia, siivoamaan paikkoja, auttamaan, että kyllä ne selviää. Niin on siinä jo itselle semmoinen, niin kuin tulee tosi vapauttava olo siitä. Siitä sitten, että no eihän se nyt varsinaisesti asiakastyötä silleen auta, mutta että auttaa jo sitä niin kuin perusarjen pyöritystä. Että voi olla hyvillä mielin tai turvallisin mielin. Että toki minä olen tässä niin kuin vastuussa kaikesta, mutta tiedän, että jos jotakin sattuu, niin apua löytyy nopeastikin. Tuo on tosi tärkeää, että löytyy apujoukkoja sitten ihan siihen arjenkin pyörittämiseen nopeasti. Ja varmaan tuo on jo yksi merkittävä sana, minkä nostit, se turvallinen ilmapiiri, turvallinen verkosto siellä, jonka kanssa sitten voi jakaa ja joille voi luottaa sitä omaa toimintaa. Tuleeko Katilla mieleen tuosta, minkälaisia tukijalkoja tai jakamisen osalta?
on niitä tavallaan sitä tukijalkoja ja verkostoa, siis ihan just tätä käytännön apua, mutta sitten sitä keskusteluapua tai jakamista. Mutta sitten toisaalta mulle tulee jotenkin myös sekin, että jos me sitten vaan ollaan siellä, vellotaan huolissa ja huolissa, niin nehän vaan imasee lisää energiaa. Et se on ehkä vähän tuo, mitä Jemina sanoi, että aikaisemmin, että googlaillaanko me hevosten sairauksia vai googlaillaanko me kasvimaata. Et sitten myös se toisaalta, että ymmärtää sen, että missä kohti tarvitaan jotain muuta kuin sitä hevoshuolista puhumista. Että, tai jostakin tämmöisestä, että tulee sitä jotakin ihan muuta. Ja siinä ehkä myös sitten se, että toisaalta ne kontaktit, ja niin kuin mitä nyt Leena sanoit, että ihanasti siihen aikaisemmin tätä, että mikä tässä hankkeessakin meillä, että me ollaan eri taustoilla, mutta just, että koen samalla tavalla, että te olette mun kollegoita. Mutta sitten taas, että meillä on ihmisiä, jotka on ihan eri ympyröistä, että ne ei olekaan sitten mitään eläinten kanssa työskenteleviä, että me saadaan silläkin tavalla sitä niin kuin vähän etäisyyttä ja ehkä niin kuin mittasuhteita näille asioille. Että me kuitenkin tiedetään se, että mille me annetaan aikaa ja energiaa, niin se lisääntyy meidän elämässä. Että jos me ollaan koko ajan siellä huolissa, niin taas se vähän kääntäminen, että senkin jotenkin haluaisin nostaa tähän esille. Se, mille antaa aikaa, niin vahvistuu, ja mitä nostaa esiin, niin vahvistuu, ja mistä puhuu, niin vahvistuu, ja mitä tekee, niin vahvistuu. Että aivan totta, että rohkeasti suunnata sinnekin päin. Tosi hyviä pointteja. Tuleeko Lenalla vielä tuohon lisättävää, että mikä voisi olla sitten semmoinen apu tai tuki? Mä ihan mietin ihan tämmöisen vaikka taloudellinen näkökulma, että jotenkin, mistä ollaan aikaisemminkin puhuttu, kuka ostaa palveluja, paljonko palvelu maksaa, mitä siitä voi pyytää, kuinka paljon satsaat johonkin palveluun ja montako euroa saat niin kuin vastineeksi. Ja jotenkin se taloudellinen kannattavuus on kanssa yksi tärkeä näkökulma niin kuin siihen, että uupuuko vaiko eikö, että kyllä sekin on merkityksellinen asia. Se on tosi, tosi merkityksellinen asia. Miten te olette saaneet omassa yritystoiminnassa esimerkiksi tukia ja apuja siihen, että sen kannattavuuden saa hyväksi? Oletteko tästä porukasta esimerkiksi nyt keskenään verkostoitumalla saanut toinen toisiltanne yritystukea, apuja, vai löytyykö muualtakin semmoisia apujalkoja sitten siihen, että sitä kannattavuutta voisi pohtia? Mites Kati? Mä jäin nyt miettimään, että me on aika vähän tämmöisten asioiden äärellä oltu, on niin kuin sivuttu, mutta me ollaan ehkä oltu siellä niin kuin arvoissa ja vähän niin kuin eri tason asioissa, mutta kyllähän se niin kuin on se, että kuinka paljon sä teet töitä, että onko se oikeasti se korvaus siitä työajasta asianmukainen, että se on sitä yrittäjyysosaamista, mitä jo aikaisemminkin tuossa viittasin, että onko sulla itsellä siihen koulutusta, tai sitten sä ostat siihen sitä apupalvelua erilaista, että on kuitenkin saatavilla, on yrityskeskukset ja mitä kaikkea näitä nyt on niin kuin julkisin varoin saatavilla yrittäjille, yrittäjyyttä aloittaville, mutta sitten tietenkin myös, että ostamalla saat lisäpalvelua, että ehkä tämä tulee tähän niin kuin kaikkinensa, että me ei voi olla jokainen joka alan asiantuntija, että ei kannatakaan yrittää itse tehdä kaikki, että on se nyt vaikka ensimmäisen se klassinen niin kuin kirjanpito tai justiinsa kotisivut ja tämmöinen, että ne on kaikki sitten taas, paljonko me käytetään aikaa niihin, jos ei ole sitä meidän ydinosaamista, että tuntuu, että ei ole rahaa ostaa, mutta ehkä se kannattaa kuitenkin ostaa, että se niin kuin maksaa itsensä takaisin. Tämä ei ollut nyt ihan suoraan ehkä vastaus kysymykseen, mutta tämmöisiä ajatuksia nousi, että ja toisaalta tuo myöskin, että ostaa lisää apujoukkoja, eli palveluita tai työntekijää ottaa kaveriksi siihen tekemään, niin antaa myös aikaa sinne mennä niihin liikunta- tai muihin harrastuksiin ja irtautumaan ja sitä omaa jaksamista tukemaan. Ja totta tuokin, että sinne kannattavuuteen ja yritystoimintaan pystyy ostamaan sitten sitä tukijalkaa myös palveluiden kautta, että jos on tarve, että se kannattavuus lähtee sitä kautta sitten paranemaan ja saa sitten taas jaksamista omaan arkeen sieltä. Miten Jemina, sä koet tämän asian? Onhan sitä vaikka niin kuin mitä, mistä sitä tukea saa. Että no itsellä oli tosi hyvä toi niin kuin eläinten koulutus opintoihin liittyen tämä yrittäjyyskokonaisuus sitten. Ja niin kuin se oli aivan loistava. Niin siinä oli tosi hyvä tehdä näitä kaikkia suunnitelmia ja laskea. Ja siinä sai niin kuin paljon näkökulmaa. Ja onhan näitä kaiken maailman niin kuin apurahojakin, mitä tarjotaan, jos osaa hakea. Mutta että en ole nyt sitten itse kokenut tarpeelliseksi, kun tämä on itsellä tällä hetkellä sivutoiminen työ. Joo. Mites Lena sulla, oletko löytänyt semmoisia sinne kannattavuuspuolelle tukijoukkoja, palveluita? No joo, minähän teen siis monenlaista työtä, että en ole niin kuin
ainoastaan ratsastusterapia, jos se millä yritykseen niin kuin saa sitä kannattavuutta. Ja se on minusta tosi tärkeä asia, että niin kuin myös se taloudellinen puoli on sillä tavalla ajateltu, että jos joku osa ei toimi, niin sitten on joku toinen palikka, minkä voi aktivoida, että sen itse olen nähnyt tosi tärkeänä asiana, että varmentaa tavallaan sitä, että se kuitenkin se vakaus säilyisi. Tämmöinen ehkä tuli mieleen. Enpä malta olla kysymättä tässä kohti, että miten te näette, on puhuttu paljon, että miten yrittäjät ja nimenomaan eri puolilta tulevat, vaikka kaikki tuottaakin hevosavusteisia palveluita, niin pystytäänkö siellä yrittäjien kesken tai palveluntuottajien kesken niin puhumaan rahasta, taloudesta, kannattavuudesta, hinnoittelusta, onko ne tabuja vai pystytäänkö niistä keskustelemaan? No, minusta on jossain määrin ehkä pakkokin keskustella jo ihan sen takia, että joku ei niin kuin vaikka puolihintoja. Niin onhan sekin on niin kuin tosi tärkeää, siis, että sitä keskustelua niin kuin käytäisiin jossain määrin avoimesti. Ja ehkä se on persoonakysymys enemmänkin, että voiko puhua vai eikö voi puhua. Mutta näkisin sen niin kuin hyvänä sen, että siitä puhutaan. Kyllä. Miten Kati? Siis tärkeää olisi puhua, mutta ehkä puhutaan liian vähän. Että jotenkin musta tuntuu ainakin tälle, että en mä tiedä, ehkä jossakin puhutaan, mutta ehkä sitä, tai kaivattaisiin lisää tätäkin keskustelua. Rohkeammin vaikka siitä puhumista hinnoittelusta. Miten Lena, sä näet tämän? Niin, mulla tuli mieleen, että ihan semmoinen kannattavuuskeskustelu varmaan voi, ja vaikka ei euroista suoraan puhuta, niin siitä, että, niin kuin, että tehdään semmoisia kannattavuuslaskelmia. Mietin sitten kyllä, vaikka nyt on Kelan kilpailutus menossa, että eihän me niin kuin saada puhua toisten kanssa hinnoista, että mitä laitetaan, että jossakin määrin joissakin instansseissa se ei ikään kuin ole sopivaa, mutta kyllä mä ajattelen, että tämä kannattavuuslaskelmien tekeminen on kyllä varmaan ihan yhteinen asia, ja se ei riko mitään lakia eikä sääntöä. Että niin kuin isommalla mittakaavalla voisi pohtia sitä sitten ja tuo esiin rohkeammin keskusteluihin. Kello alkaa pian olla 11 ja mulla on täällä jemmassa yksi kysymys, minkä haluaisin vielä kysyä teiltä. Mulla on siellä montakin asiaa, että varmaan vielä jää aiheita tuleviinkin keskusteluihin, mutta nautittako te vielä omasta hevosharrastuksesta työn lisäksi? Pystyttäkö, siellä Jemina jo vähän vinkkasi, välillä on mennyt hampaat irvessä, mutta onko se vielä kuitenkin niin, että te nautitte siitä? Se tuli jo moneen kertaan, että pitää ajatella, että miksi mä oon lähtenyt tähän koko hevosavusteiseen toimintaan mukaan ja mistä se Kuopista se on ponnistanut, niin miten pystyttäkö vielä lähtemään itse harrastamaan sitä hevosen kanssa toimimista, on se ratsastamista, ajamista tai ihan vaan olemista? Oikein hyvin tällä hetkellä. Mahtavaa. Minkälaisia, Jemina, harrastat hevosten kanssa itse? Omalle itselle tärkeitä asioita. Ratsastusta. Ihan tuossa pyöritään meidän pikkukentällä. Maastakäsittelyhommia. Yhdelle hevoselle tai toiselle ollaan nyt uudelleen koulutettu ajohommia kaverin kanssa. Sekin on kiva, että ollaan yhdessä voitu sitä puuhata. Tai sitten jotakin ihan uusien taitojen, no ei nyt varsinaisia temppuja, mutta semmoisia uusien taitojen harjoittelua yhdessä. Eli se on ollut tosi kivaa. Maastoilu seurassa, maastoilu yksin, sekin on tärkeää, että saa yksin olla hevosten kanssa. Tai ihan vain pitkä harjailuhetki. Tarhan siivoaminen niin, että ne hepat on siellä. Semmoisia hommia tällä hetkellä tehdään. Kuulostaa hyvältä, nautinnolliselta jopa. Ihana. Mites Kati, ehitkö harrastaa nauttia? Kyllä, ja siihen on ehkä tullut just se sama, että sitten, että jos on se, että on aika, niin sitten jos tuntuu, että en ole siinä kunnossa, niin sitten voi myös sanoa, että en lähde. Että lähden silloin, kun se tuntuu niin kuin hyvältä ja se on molemmille hyvää. Mutta kyllä se on, niin kuin, että jossain kohtihan se on se klassinen, että lähdin hevosalan yrittäjäksi tai hevosten kanssa töitä tekemään ja mulla ei ole aikaa olla hevosten kanssa, niin sen on niin kuin ehkä kuitenkin jollain tavalla sen selättänyt, että on niin kuin tiedostanut, että hetkinen, miksi nämä eläimet on mulla tässä. Että just se, että niiden kanssa itsekin saa olla. Ja ne on just noita, että just se pitkä niin kun tähän keväällä karva lähtee, niin sä voit uppoutua siihen talvikarvan poistamiseen, olla se, että se ei aina ole tekemistä, se on olemista. Ihanaa. Ihania olemisen hetkiä siellä heppakavereiden kanssa. Mites Lena, sulla?
Niin minä tässä omasta mielestä kerroin, mutta olikohan minulla mikki kiinni. Mulla on kyllä jäänyt paljon vähemmälle, tai toki minä olen tuolla hevosten kanssa joka päivä tietenkin erillä tavalla, mutta niin kuin ratsastaminen minulla on jäänyt käytännössä pois. Ja minä teemme kyllä kaipaakaan sitä toisaalta, mutta se on ollut minulle tärkeä harrastus. Mutta ehkä minun arvomaailmakin olisi jotenkin muuttunut, että minä tiedän oikein, haluaisinko sitten sillä tavalla samalla tavalla ratsastaakaan enää, mutta on muuttunut, sanotaan näin. Mutta harrastusta edelleen, mutta muoto on muuttunut. Kyllä. Meillä on minuutin yli 11 kello. Minä kiittelen kovasti meidän ihanat yrittäjät taas tästä meidän aamutallikeskusteluhetkestä. Ja valtavasti kiitos teille, jotka olette olleet mukana. Laittakaa sinne, siellä on tullut chattiin jo, ketä teitä on siellä ollut mukana, mutta lisäksi siellä on tullut Anna-Mariana on vinkannut, että olisipa ihana tämmöinen verkostoitumis- ja vastaava hanke myös tervetullut tuonne eteläiseen Suomeen. Niin laittakaa vielä ennen kuin lähettää sinne muihin talli ja muihin askareisiin sitten, arkiaskareisiin, niin jos teillä on jotakin ajatuksia, että mistä vielä haluat, että keskustellaan tai mitä aiheita nostetaan esiin, niin laittakaa tuonne chattiin. Mutta muilta osin mä kiitän teitä kovasti ja laitan tästä sitten tallenteen kiinni. Kiitoksia omasta puolestani. Kiitos. Kiitos, kiitos. Kiitos. Kiitoksia taas.